No niin, moikka kaikki. Täällä Saga. Eli tästäpä tulisi viikon peilitulkinta, kollektiivinen tulkinta ja ota tosiaan se, mikä sinulle resonoi kaikkinensa ja lähdetään käymään tätä läpi. Pyysin ensin ihan tulevan viikon viestiä meille ja ensimmäisenä korttina tuli laava. Ja tämä on todella ihana energinen kortti. Ja muistuttaa tietyllä tavalla siitä, että muista kunnioittaa ja kuunnella niitä omia tunteita. Ja sitten tämä on todella rakkauden täyteinen kortti, että tämä voi jollekin tarkoittaa uutta rakkautta. Tai sitten ehkä niin kuin parisuhde saa semmoisen uuden boostin. Tämä voi myös tarkoittaa, että ympärillä on paljon rakkautta. Ei välttämättä parisuhteen merkeissä, mutta se, että ympärillä on ihmisiä jotka antaa niin kuin vilpitöntä semmoista lämpöä ja rakkautta. Mutta tosiaan myös tämä on niin kuin tämmönen että varmasti joillekin tämä tarkoittaa parisuhteeseen liittyviä asioita. Tosi tämmönen lämminhenkinen kortti. Toisena korttina tuli fertility, eli tämmönen hedelmällisyys. Tämä voi toki jollekin tarkoittaa ihan raskautta, mutta monta kertaa tämän niin kuin merkitys on tietyllä tavalla. Tämä voi esimerkiksi liittyä työhön. Voi tulla jotain niin kuin tosi huikeita uusia projekteja, ideoita. Tämä voi liittyä tietyllä tavalla johonkin semmoiseen niin kuin luovaankin toimintaan. Ja voi tulla jotain semmoisia, niin kuin, jos on pitkään uurastanut esimerkiksi jonkun projektin tai muun kimpussa, niin nyt se alkaa tuottaa hedelmää. Tällä on monta merkitystä tällä kortilla, mutta näistä kahdesta kortista jo tulee niin kuin semmoinen tosi lämmin hyvä fiilis. Oikein niin kuin kihelmöi tietyllä tavalla. Kolmantena korttina sitten tuli inspiraation kortti. Ja tosiaankin tämä vahvasti mukailee myös tätä hedelmällisyyttä omalla tavallaan. Voit saada tosi mielettömiä ideoita. Sulle voi tulla elämään jotain tai joku, joka antaa hurjaa niin kuin paljon inspiraatiota. Tämä voi joillekin tarkoittaa sitten, että löytää semmoisen tietynlaisen niin kuin uuden palon johonkin tämmöiseen, niin kuin, että niitä niin kuin ideaa ja inspiraatioa tulee elämään tietyllä tavalla. Tähän liittyen neljäntenä korttina tähän tuli tämmöinen passion-kortti, tosi voimakas energinen kortti, tietynlaista tulta, voimakkaita tunteita. Tämä voi niin kuin liittyä myös semmoiseen asiaan, että tekee tätä niin kuin työsysteemiä todella niin kuin oikein niin kuin semmoinen hillitön palo sisällä. Tässä kannattaa myös muistaa, että niin kuin tietyllä tavalla että semmoinen niin kuin ne tunteet pysyy aisoissa. Että ne ei niin kuin lähde aivan niin kuin liiallisuun. Toki tämä voi liittyä niin kuin rakkaudelliseen intohimoon
parisuhteen merkeissä myös. Mutta tosi voimakas semmoinen, että löytyy jotain tiettyä uutta intohimoa. Ja tämä inspiraatiohan tukee tätä tosi paljon. Samoin kuin tämä hedelmällisyys ja tämä rakkauskortti. Että sanoisin, että niin kuin viikon viesti on aika huikea kaikkinensa. Et mielenkiinnolla kyllä tulevan viikon otan vastaan ja mielenkiinnolla myös lähetän teille niin kuin, lämpöä ja rakkautta siinä, että täällä tulee paljon hyviä juttuja. Sitten mä kysyin tänne lisäksi vielä viikon peiliin, että halutaanko kertoa meille niin kuin jotain ohjeita tai neuvoja tulevan viikon suhteen. Ja täältä tuli 3 korttia sille. Ja ensimmäinen kortti on voimaantumisen kortti. Ja se, että niin kuin semmoinen, jos oma voima on ollut hukassa, niin tämä varmasti niin kuin, joillekin merkitsee sen semmoista niin kuin, löytämistä, ehkä kaivamista tietyllä tavalla uudelleen. Et ootko ollut esimerkiksi semmoisissa tilanteissa, missä sut vähän niin kuin jyrätään, vaikka olisi paljon sanottavaa, mutta tietyllä tavalla sä vaan tyydyt siihen, mitä sieltä tulee, ja se jää se oma semmoinen niin kuin, ajatus siitä niin vähän niin kuin hiljaisuuteen niellään pois. Mutta tämä on tosi tärkeä, ja ohjeista ja neuvoista niin tulee tosi selkeästi myös se, että tämä muistuttaa siitä, että keskittykää siihen semmoiseen niin kuin oman voiman vaalimiseen, oman voiman löytymiseen, oman voiman siellä niin kuin tukevasti tietyllä tavalla omilla jaloillaan seisten. Sulla on oikeus tuntea juuri niin kuin tunnet ja sanoa niitä asioita ulos. Ja neuvona tähän korttiin myös semmoinen, että jos paljon tietyllä tavalla niellään asioita ja ollaan hiljaa, niin jollain tavallahan ne aina tulee niin kuin eteen ja esille. Ja monta kertaa se näkyy kurkkusakran tukkoisuutena, kun sä nieleskelet vaan niitä asioita sinne omaan hiljaisuuteen ja pimeyteen, että muistakaa vaalia tämmöistä. Ja tää on ihana myös tää voimaantumisen kortti, koska se olo sen jälkeen, kun sen sieltä löytää ja kaivaa, niin se on ihan huikea. Toisena korttina tähän tuli sitten tämmöiset psyykkiset kyvyt. Ja muistuttaa siitä, että luota omaan intuitioon. Ja moni varmasti on nyt semmoisella tietyllä kynnyksellä, että niin kuin herää voimakkaammin ja herkistyy niin kuin energioille ja värähtelytaso nousee, että tää on, että älkää säikähtäkö, älkää pelätkö ja vaalikaa sitä, ja kannattaa luonnossa maadottaa itseään ja kuunnella ja vaalia tätä näin. Kolmantena korttina tänne tuli urakortti. Ja joillekinhan tämä voi tarkoittaa ihan uutta uraa. Joillekin tämä voi tarkoittaa jotain uutta siellä omalla urallaan.
Sitten tämä voi tarkoittaa myös, että löytää sen niin kuin oman semmoisen niin kuin kutsumuksen tietyllä tavalla. Ja täytyy muistaa aina, että universumi tukee aina niin kuin, myös niin kuin uramuutoksissa. Että tietyllä tavalla olkaa rohkeita myös, kuunnelkaa itseänne. Pakan pohjalla täällä oli sitten uudet alut. Tämä voi kertoa niin kuin muutoksista ja tämmöisistä mahdollisuuksista, uudesta suunnasta kokonaan ja todellakin niin kuin uusista aluista. Täältä muistuttaisin tälleen, että kuunnelkaa itseä, rakastakaa itseä ja muistakaa kaivaa sitä intohimoa, tehkää semmoisia asioita, että se löytyy. Se kutsuu myös tietyllä tavalla luokse silloin esimerkiksi rakkautta ja semmoista intohimon paloa. Tämmönen olisi nyt tänään tämä tulevan viikon peili. Ja ottakaa tosiaan se, mikä omalta tässä tuntuu. Ja oikein mukavaa ja valoisaa ja rakkauden täyteistä viikkoa teille kaikille ja palataan taas asiaan. Moikka!